Heipä hei! On tämä nyt tälle ihan sitä käsivaralta vaan, vaan rupatella niin sinne päin. Sehän on tota, kello tässä nyt tämmöinen tai puoli päivä lähestyy. Ja tota, eilenhän oli ensimmäinen Ilosaarirokin päivä ja sehän meni, sehän meni mainiusti. Sää oli, koska säästä nyt pitää tietenkin aloittaa. Sehän on festareilla tärkeää, että mikä se sää on. Ei samaa sinut mitä siellä esiintyy tai muuta, mutta siis sää. Aivan täydellinen, siis täydellinen, semmoinen just siinä 20 kohdalla lämpötila sen päivän aikana, ja toki illaksi viilenee, öö, ei satanut, ei ollut kuuma, ei ollut kylmä, vähän ilma liikkutu. siis ihan täydellinen, aivan täydellinen. Ei tarvinnut paleltua eikä tarvinnut kärventyä. Aivan loistavaa. Ja tota, päivähän alkoi, B e. no, no, joo, siis Beem oli siis ensimmäinen artisti, mutta päivähän alkoi sillä, että otin semmoisen, nyt kun tästä kolme vuotta on aika, kun viimeksi on tuommoista festaria ollut ylipäätänsä, niin tota, tämmöisen ihan siis kävelin festarialueelle. Ei tästä nyt ole silleen kuin jotakin nelisen kilsaa, mitä tästä nyt tulee, semmoinen, semmoinen vajan, tunnin tallustelu, niin tota, sillä lähdin liikenteeseen. Siinä, siinä se, oli, tota, niin, se oli ihan hyvä ratkaisu. Eihän se, se, ei loppujen lopuksi edes tuntunut niin pitkä, eikä se nyt olekaan niin pitkä matka, ehkä se nyt kävelee sinne sitten. Niin tota, sillä lähdin liikenteeseen, koska tota, kyllähän nyt polkupyöriäkin talosta löytyy, mutta tota, kun ei ole nyt semmoista, semmoista NS-rämäpyörää, niin mitä toki siellä on siis semmoinen valvottu pyöräparkki, maksullinen, mutta silti vähän, vähän arveluttaa silleen niin parempaa pyörää jättää kuitenkin sinne. Enkä sitten kuitenkaan lähtenyt vuokraamaankaan tuolta niin kuin semmoista, semmoista jotakin mamma, mamma -mankelia kaupungilta, kun ajattelin, että hyvä ilma, voi kävellä, plus sitten bussilla pääsit tota, niin takaisin sieltä kuitenkin. No niin, siinäpä se päivä tuli jo kerrottukin, tulin bussilla takaisin. Näin, no semmoinen se oli. No joo, tota, siellä tuli nähtyä, ensin tuli nähtyä b siinä heti, heti aluksi, oli siinä päälavalla, oli hyvä keikka ja sitten tuli nähtyä tuota, no vähän arppaa näin siellä, siellä, tota niin, siellä rento rentolavalla. Sitten, sitten, tuli nähtyä tuota, tota niin, ö, Se oli hyvä, oikein, oikein menevää, räväkkää meininkiä. Ja tota, Vola tuli nähtyä ja sitten oli vielä Antti Tuiskua siihen loppuun. Ja siellä jossain välissä oli kisuakin jossakin kohtaa muistan juu. Sitä, sen, sen nyt tuli sille sivukorvalla kuunneltu, kun muut porukasta nyt meni sitä niin kuin kuuntelemaan. No minä sitten siinä, siinä kylissä sitten lähin sitä kyllä sitten ruokaa hankkimaan jossain kohtaa. En katsonut kisun keikkaa loppuun, mutta siis Vola tuli katottu kokonaan ja Muusotti tuli katsottu kokonaan ja Beimi tuli katottu kokonaan ja, ja näin päin pois. Jääkö mutta niin joku mainitsematta? Herra, jestä sen. Pitää nyt ihan tarkistaa, ettei tässä nyt vaan käynyt mitään. Joo, joo, ei jäänyt mitään. Siellä olisi sitten vielä illemmin toti, toki ollut tota, niin, tuiskun Anttiin jälkeen vielä happoradiota, mutta kun se, ää, Antti lopetti tuossa niin 11 aikaa, niin todettiin sitten, että tässä on nyt ehkä semmoinen hyvä kohta lähteä, lähteä kotiin, niin jaksaa sitten tänäänkin siellä vielä hyvin. Aa, ja yksi ratkaisu, tai siis syy, mikä tähän vaikutti, oli myös se, että sieltä semmoinen uhkaava sadepilvi alkoi lähestyä sieltä niin kuin järven yltä. Tutkakuvat näytti, että kohta tulee vettä, mutta ei sitä sitten loppujen lopuksi niin kuin ihan kauheasti kuitenkaan tullut. Että tuota, niin ehkä se olisi voinut jäädäkin, mutta ehkä ihan hyvä ratkaisu kuitenkin, että tuli, tuli lähettyä kotiin, jos sieltä sitten jo siinä vaiheessa. Joskus puolen aikoihin olin tässä, ja tuota, niin sitten suihkun kautta aurinkorasvat raavittuna iholta pois, niin tota, unille ja tuossa sitten joskus seitsemän aikoihin vilkasi vissiin kelloa ja tota, niin sitten olisi koulu aika vähän vaille yhdeksän, kun olisi sitten ylös loppujen lopuksi. Ja, tota, niin. ja, nythän tässä on sitten jo aamupala syöty ja nythän pitäisi jo kohta olla tuota, niin siellä, siellä, tunti ja 47 minuuttia nyt just tästä, kun kellosta katsoo tuolta, niin aloittaa tota, niin Sami Jaffa päivän ensimmäisenä artistina tuolla, niin tota, sitähän voisi yrittää siihen vaikka tähdätä. Siellähän tänään on, tänään on ohjelmassa, no niin, tarkennus sieltä. Sami Jaffaa voisi käydä katsomassa ja Elli Nooraa, Battle Beastia, Lauri Tähkä Olavi Uusivirta, Halo Helsinkiä, Ulveria ja jos nyt sitten jos nyt sit oikein niin virtaa riittää eikä vettä, vettä tule, niin ehkä, ehkä Alan Walkeriakin vielä, Vaikuttaisi kovin pitkältä päivältä, se voi olla, että jossain kohtaa loppuu niin kuin puhti kesken, että lähtee sitten jo kotiin oppäin. mutta ainakin on vaihtoehtoja siitä, että niin kuin pitääkö pitkän päivän vai miten käy. Mutta siis hyvä meininki ja tietenkin tärkeä ostos, mitä tuli tehtyä sieltä yhdessä vaiheessa iltaa, metrilakua, sitähän pitää olla, kun joku semmoinen makean kuitenkin iskee siellä. Uh, hyvät ruuat, no okei okay, siis, joo, joo, tuli syötyä tota niin semmoinen... Se oli pe Pepsi Maxilla joku tämmöinen myyntipiste, missä he teki burgereita erilaisia. Siellä oli myös Beyond Meat pihvillä oleva burgeri ja se oli aivan loistava. Aivan loistava burgeri. Se tuli siinä päivällä syötyä. Ainut ongelma siinä heidän pisteessä näköjään on, että sitten myöhemmin illalla, siinä joskus niin ennen Antti Tuiskun keikkaa, pari meidän porukasta, niin kävi myöskin sitten uudemman kerran hakemassa sitä burgerit. Odottivat tunnin verran. Kesti tunnin, tunnin saada se burgeri. Että ihan heillä ei nyt sitten näköjään kaiket systeemit toimi siinä pisteellä. Että ei ole ihan tuommoinen näppärä festariluoka se, että se odotat tunnin verran sitä. Silloin kun sinä päivällä käytiin aiemmin, niin se tuli kuitenkin sille ihan tyyliin niin kuin 10 kuin kymmenessä minuutissa et muuta vastaava. Niin se oli jo ihan niin siis siedettävä vielä. Mutta siis tunti, odota tunnin jotain ruokaa. Ei ei, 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 näin. Mutta se oli niin hyvä se burgeri kyllä, että meinaisin, että tänään kun nyt sitten tuonne alueelle pääsee tuosta, niin nappaa sen siitä mukaansa heti ja tota, niin, mutusta alku, alku siinä, kun tallustelee tuonne tota, niin, tähtiteltan suuntaan, niin joskus sen saisi siitä päiväisellä sitten vielä semmoinen nopeasti, koska se oli niin hyvä, niin sen halusi vielä uudestaankin vielä. Sitten pitää myöhemmin päivällä illemmalla katsoa jotakin muuta, mutta tota niin, No, toisena ruokana eilen söin sitten, tota, niin se, nyt en muista, mikä, mikä toimipiste mahtoi olla siellä, mutta Fish and Chips. Ja tota, jos ajatellaan, että se burgeri maksoi 14 euroa, nämä on siis tämmöisiä festarihintoja, niin se nyt on vähän, vähän ehkä ilmaa mukana, 14 euroa. Ja sitten se Fish and Chips maksoi 13 euroa, niin hinta-laatusuhde oli siinä burgerissa siis ehkä noin, noin kymmenkertainen. Mutta tota, niin kyllä nyt sillä Fish and Chipsin räpellysannoksellakin sai kuitenkin sen verran vähän niin kuin nälkää pois, että se ilta meni siinä mukavasti. Mutta hyvää ilosaarilokin ensimmäinen päivä takana järjestelyjen suhteen. Ei, aiku niin, sehän on ollut heti tässä alussa sanoa, että kun sinne, sinne portille marssin tämän lätkäni kanssa, niin en päässyt sisälle. Punasta näytti vaan koko ajan. Kahdesta kohtaa kokeilija, ja ei mitään asiaa tänne. No sitten siihen infokioskille marssin ja sitten ne tota, niin, hoiti homman kuntoon. Siellä ei siis ollut mitään lippua täällä minun lätkässä sisällä. Että kun silloin olin keskiviikkona hakenut tämän rannekkeen, niin se, se kaksi kertaa se tyyppikin siellä, siellä niin kuin sitä laittoi, että no, nyt ei mennytkään tästä ekalla, otetaanpa uudestaan, no niin, nyt tästä näin, no niin, ole hyvä. Ei sitten ollut siellä toisellakaan kerralla mennyt vielä lippurannekkeelle. Mutta nyt siellä on lippu, pääsin joka paikkaan, kaikki on hyvin. Se oli niin kuin oikeastaan ainut tämmöinen järjestelyjen suhteen oleva ongelma, mikä itselle osu kohdalle, ja se ei ollut kauhean iso ongelma. Vein noin pari minuuttia tämä tilanne, ja sitten pääsin taas jatkamaan eteenpäin. Että oikein jees, oikein jees. Tykkään myös siitä, että siellä on nyt aiemmista vuosista poiketen yksi lava poistettu ja sen yhden lavan tilalla on semmoinen ruoka, ruoka, alue ja siinä on sitten niin kuin myöskin tota istumapaikkoja. Se on oikein jees, että kun hakee esimerkiksi sen burgerin sieltä eilen, kun haki, niin pääsi ihan niin pöydän, ja, pöydän ääreen penkille istumaan siihen syömään ja niin se oli mukavaa. Kyllä, ja näissä tunnelmissa ö, ensimmäisen rokkipäivän jälkeen suunnataan tästä kohti toista päivää. Ei muuta kuin peukkua kaikille, ketkä, ketkä peukkua ansaitsee. Eli minä, anna minun videolle peukku. Kiitos!